Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Joo. No. Näyttää omaa naamaa. Sä oot näyttänyt jo. No. Miksi mä tein sen? Sittenkö me se jotain kaveria vai? Hello, Angelis. Tule mun kaveri. This is my face. I'm here. I'm here. Se on mun peemo. Nah, bro. Joo. Pitäisikö mä opettaa nyt vai ei? I'm bored. Ja bro, ei ole mietitty kun mä aloitan.